Siis nyt voi kyllä todeta, että tällä hetkellä en nauti olostani yhtään. Mökille pitäisi ajella ja 30 kilsaa vielä ja vettähän tulee taivaan täydeltä, tekee varmaan näin ja näin, mutta mitään. Eipä tämmösenkään niin kuin oikein totu muuten kuin ajamalla vaan vesisateessa. Toki onhan tää vähän viileä, mutta kesää kohti mennään. Mutta se, että kun voin myöntää itsekin motoristina, että kyllä aika usein tulee sillä, että vähänkin jos on riski, että sataa vettä, niin jätän menemättä. Et pelkään tavallaan sitten vesisateessa, tai niin kuin, että mieluummin menen sitä autolla. Mutta taas toisaalta niin on sekin aika heikkoutta, koska tänäänkin mä oon ajanut melkein 300 kilsaa vähän tourinkia ja koko ajan on ollut semmonen pieni riski, että saattaa vettä tulla ja nyt kun mä oon melkein perillä möksellä, niin ei sitä nyt auta alkaa valittamaan. Ja kyllä niinku kaikkeen oikeastaan tottuu. Tähän olisi yksi semmonen vertauskuva, mitä nyt tässä en sano ääneen, mutta kuitenkin kyllä kaikkeen tottuu sillaan ja no, varovasti tarvii mennä, totta kai kun märkää riukasta ja näin, mutta vedenpitävät ajovarusteet. Mulla on itse asiassa nää Kotarin ajotennarit, niin selvisi, että nääkin on kyllä vedenpitävät, ettei tuu vesi niinku läpi, ainakaan näissä määrin. Että kengät tai sukat on ihan kuivat vielä ja hyvät varusteet ja näin, niin ei tässä sen kun ajaa vaan. Sitten enää puuttuu vaan loput. Kerkeekö kääntyä? Mittarissa on 1-1. 1-1-1. Ei! Kerkes kääntyä. Voi ei. Siis ihan tossa 5 metrin matkalla. Siis miten voi olla? Mä olisin halunnut ottaa kuvan, kun mittari lukema on 1-1. 1-1-1. Nyt mä missasin se. Eli se oli 1-1. 1-1-2. Mun tarvitsee odottaa nyt seuraavaa tasalukemaa sitten 22 222 kilsaa. No, eipä voi minkään. Ehkä sillä nyt ei niin merkitystä oo. Meni niin lörinäks taas vaihteeksi kameralle, että missasin merkkipaalukin Kotarilla. Kyllä tää vesisaade itse asiassa nyt on vähän nihkeä, mutta no, kotimatkalla jo kuitenkin. Kyllä tähän tottuu. Hyvillä varusteilla sadeasu pois vielä tähän päälle, niin ei jos minkään ole valtakunnan ongelmaa. Ei toisaalta kyllä nyttenkään. Sen kun ajaa vuonna.